seuraavassa tutustutaan Lowrance HDS Live-sarjan laitteeseen ja siihen kytkettynä olevaan Livesight-anturiin. Eli nyt tässä oikealla puolella mulla on näyttö, mihin on kytketty Livesight-anturi. Myöskin sitten tässä vasemmalla puolella on HDS Live-sarjan laite, mihin on kytkettynä Active Image-anturi. Nämä molemmat laitteet antureilla niin tekee varsin tehokasta kalastuksesta. Siitä ei juurikaan jää mitään huomaamatta silloin, kun näillä laitteilla osaavasti kaloja hakee. Toki kalahan sen aina sitten päättää, ottaako kiinni vai ei. Eli meidän reaaliaikainen olinpaikka on täällä. Kolmi on ihan tuolla ylälaidassa. Eli näillä asetuksilla nyt, missä on 9 metriä vettä, niin me nähdään kajakin suuntaisesti 8 metriä sekä eteen että taakse. Mutta myöskin sitten sivuttain 40 asteen laaja keilakulma niin antaa meille varsin kattavan näkymän tuolta vedenalaista maailmasta. Koko näyttö on pelkkää live-kuvaa, siinä ei ole mitään historiatietoa. Eli kun tästä lähdetään nyt pikkuhiljaa tiputtelee jikiä alaspäin, niin nähdään se tuolla ruudulla pikkuhiljaa menee 4 metrissä, 5 metrissä, 6 metrissä. Saadaan se tiputettua haluttuun syvyyteen. Eli kun ollaan ensin vaikka löydetty Active Image-anturilla, luodattu vaikka viistoluotaimesta kala, ollaan saatu ajettua kajakki sillain kalan päälle, että se näkyy tuossa Livesight-anturissa. Sen jälkeen voidaan vertikaali jigata se siitä sillain, että tiputetaan vaikka metri kalan yläpuolelle jiki ja aletaan siinä sitten härnää kalaa iskuun. Eli varsin tehokas kalastustekniikka. Toki näitä luodattuja kaloja voi ihan helposti myöskin heittää. Ei mikään estä sitä, mutta varsinkin tämmöisessä niin vertikaalikalastuksessa niin on äärimmäisen tehokas. Varmasti sopii pilkintää jikikalastukseen varsin mainiosti. Nimenomaan tuo laaja keilakulma antaa sen edun, että se kala pysyy todellakin kauan aikaa tossa, vaikka se ei olisi suoraan ton anturin alla. Siitä on valtava hyöty, että se keilakulma on laaja. Eli tää Lowrance Livesight on äärimmäisen yksinkertainen käyttää. Siinä ei ole mitään isompia säätöjä. Eli täältä klikataan menu auki. Sieltä pystytään valitteen syvyysaluetta manuaalisesti, minkä syvyllä sillä vedellä mennään, taikka sitten laitetaan automaatti päälle ja sitten se vaihtelee automaattisesti syvyyden mukaan sitä, että minkälainen ikkuna tässä on. Sitten ei ole mitään muuta kuin herkkyys. Mulla on tuo 87% nyt tuossa käytössä. Se on varsin pätevä, tuommoinen 87-90%. Ei muuta kuin johto kiinni, virta päälle ja kone on oikeastaan sitä myöten valmis, että siinä ei mitään sen kummempia, että laitteet itsessään ohjaa sitten se toimintoja, että millä ne saadaan kytkettyä päälle. Värimaailmoja löytyy sieltä muutama kappale. Itse tykkään tosta viitosväristä, vähän tommonen rauhallinen ruskea värimaailma, niin sitä tulee itse käytettyä. Häiriön poistoa voi halutessaan laittaa, jos jostain syystä on häiriöitä kuvassa, niin sitä voi laittaa vähän korkeammalle. Mulla on tossa nyt matalassa, ei ole mitään ihmeempiä. 6 appia tossa jikillä. Tää? Joo.